Hei, Nummelan Health Clubille on saapunut uusi laite, nimittäin Vaparakone. Katsotaan, miten tämä toimii. Eli eka lasket pehmusti sinne alas. Otetaan se pehmusti sinne paikoilleen. Polvet parkoat eteenpäin, pehmuste paikoilleen. Ja lähdet työntämään pehmustetta nimenomaan ylöspäin ja pakaralle. Yläasennossa pieni pito. Jos haluaa tehostaa liikettä, niin nostaa varpaat sieltä. Ja nimenomaan keskity siihen, että pakaralihas tekee työtä. Ei muuta kuin pistetään vähän lisää painoa ja lähdetään treenaamaan.